Kesäkuun 9. päivänä 1944 venäläinen murti Suomen puolustusasemat. Minkälaiset ovat muistonne noilta päiviltä, Heimo Spaala? Minun kohdallani on sillä tavalla, että tuo JR 53 3. pataljoona hän siirrettiin Uhtuvan suunnalta tuonne Kannakselle Kuutereselän kylään ja me oltiin majoitettuna Kuutereselän kylässä sillä tavalla, että tehtiin siinä varustelutöitä niin sanotulla VT-linjalla ja varsinaisesti JR1 oli asemissa siellä Rajajoella. Ja kesäkuun 9. päivä aamulla ihmeteltiin, että mikä ihmeen kova jyly sieltä rupesi kuulumaan sieltä etulinjasta niin, että aivan kerta kaikkiaan huumaava tykkien pauhuja, josta ei tavalliset miehet tienneet, että siellä on semmoista ja tuskinpä siitä, että se oli yllättävä hyökkäys sieltä. Ja niin meidänkin pataljonan kohdalla kävi niin, että kun majoitusalueen venäläiset pommitti aivan nurin, tuli iso lentokonelaivue ja pommittivat silloin, että tuli meille pataljonalle isoja vahinkoja jo siinä pommituksessa. Ja kun siitä selvittiin sitä hämmingistä, niin miehet koottiin ja lähdettiin kiireellä marssimaan vastaan sitä venäläisten murtokohtaa sinne. Ja sillä Varatukin linjalle mentiin asemiin Kuutereselän kylän vasempaan reunaan ja jo aamulla, seuraavan päivän aamuna oli venäläiset siinä meidän eessä ja aloittivat hirmuisella tykistökeskityksellä pehmittää sitä uutta murtokohtaa sitä Varatukin linjalta. Ja siinä oltiin muistaakseni 3 vuorokautta asemissa, joka oli aivan hirvittävää, että siinä tuli paljon vahinkoja meikäläisille, jos siinä tietysti kaatui myöskin venäläisiä ja 14. päivä muistaakseni sitä irtaannuttiin ja tultiin kovalla kirjalla monien vuorokausien valvomisen jälkeen ja uupumuksen jälkeen sitten kovalla pikamarssilla tuonne Muolaaseen peräännyttiin ja sieltä Kämärän aseman kautta sitten tuonne Loskuvan lohkolle, jossa oli kauheat kalliomaastot ja siellä oltiin asemissa sitten muutamia vuorokausia, jossa tuli myöskin pataljonalle valtavan isoja tappioita ja sen jälkeen peräännyttiin sitten tänne Vuoksenlaaksoon, että oltiin juhannuksena Vuoksenlaaksossa, johon sitten ne asemat loppujen lopuksi sitten juuttuivat, että se muuttuu asemasovaksi. Ja pataljona menetti paljon miehiä ja materiaalia sillä retkellä. Jalat ihan rakolla ja uupumuksesta uupuneena marssittiin yötä päivää, eikä ollut lepoaikoja muuta kuin minkä vängällä miehet sai nukkua. Että se oli hirmuinen koettelemus kaikille se ja sitten tuntemus oli semmoinen, että nyt tämä on kyllä kaikki sillä tavalla, että sitä ei pysäytä, ei mitkään, mutta ihmeen kaupalla kuitenkin sitten venäläisetkin varmaan kärsi niin suuria tappioita sitten, että niidenkin täytyy jo hellittää voimiaan ja antamaan myötä, että se niin kuin laantui sitten siihen Vuoksenlaaksoon se perääntyminen ja siinä oltiin sitten aseleppoon asti ja siitä sitten aselepo tuli ja sitten viimeinkin saatiin se rauha.